From the agency to the Senate. No price too high. Shooter. No life too precious. Where's my baby? No one to say no except one man. Hatch. My name's John Hatch. You thought because you worked for the agency that you were doing a service for this country. You're a cold-blooded killer. And he's the killer they want to make a direct hit. Her name's Savannah Myers. Do her on the way home. A young woman's past indiscretion now becomes her death warrant. I haven't seen this picture in 10 years. I don't have to tell you what a picture like that will do to my campaign. Who has the negatives? She's innocent. You turn your targets into people. You can't do that. I'm not going to kill her. You are doing it. No one walks away from this agency. No. Double-crossed by one of your own men? Hatch is a wild card. Let me deal with it. What do you think you are, untouchable? You think by protecting this girl you're gonna redeem yourself? You're just gonna get yourself killed. Why are we running from the police? These people own the police. Here's my daughter. Looks like she's my contract now. What the hell is a SWAT team doing here? That's no SWAT team. Something I want, I got something you want. You'll be at the McCaffrey steel mill. You bring the little girl. Now they are targets, living in the sights of a direct hit. Starring William Forsythe, Richard Norton, Joe Ciampa, and George Segal. Direct hit. Direct hit on vuonna 1994 valmistunut action-elokuva, joka on PM Entertainmentin tuottama ja ohjaajana on tietenkin maestro Josef Merhi. Ja mun mielestä tähän on erittäin hyvä päättää tämä action-paketti katselmus tähän elokuvaan, koska pääosassa on sellainen kanssa kaikkien aikojen yksi kovimmista luennennäyttelijääjistä, eli William Forsythe, joka usein tunnetaan pahisrooleistaan ja erityisen mielenpainuvat roolit tehnyt esimerkiksi Stone Cold-elokuvassa ja sitten erityisesti Steven Seagalin Out for Justice-elokuvan Richie pääpahiksena. Mutta tässä hän näyttelee tällaista antisankaria, eli tällaista, onko se CIA:n tämmöistä hitman salamurhaajatyyppiä, joka saa sitten viimeisen tehtävän tällaisen vastahakoisesti, vaikka ei hän ei enää sitä haluaisi tehdä, mutta hänelle luvataan, että saat paljon rahaa ja saat sitten mennä eläkkeelle, kun teet tämän hitin. Eli hänen pitää tappaa tällainen vaikutusvaltaisen poliitikon, tämmöinen entinen naisystävä, jonka pelätään kiristävän tätä poliitikkoa jollain tämmöisillä seksikuvilla. Ja hän tajuaa itsekin hyvin nopeasti, että tässä on kyseessä hyvin korruptoitunut poliitikko ja tämä salamurhan tämä kohde on oikeastaan aika viaton kaikkeen tähän touhuun, joten häntä alkaa vituttaa tämä, että häntä käytetään tämmöisenä pelinappulana ja päättää pistää niin kuin viimeisen kerran kunnolla ranttaliksi ja näyttää CIA:lle ja korruptoituneille poliitikoille niin kuin kahta keskisormea ja pistää kunnolla ryminäksi. Tässähän nyt on käsitelty jo Josef Merhin The Sweeperia ja sitten The Last Ridersia, mutta mun mielestä Direct Hit on ehkä sellaisena klassisella tavalla ehkä eniten elokuvamainen elokuva näistä kaikista. Tämä on ainakin, jos mä kritisoin sitä juonen kuljetusta niissä teoksissa, niin mun mielestä Direct Hitissä tässä on oikeasti hyvin, hyvin kuljetettu tarina. Ja tämä on mun mielestä myös semmoinen visuaalisesti mielenkiintoinen elokuva, kun mä noista aiemmista mainitsin, että siellä on se samea divarin ikkunassa päivettynyt filmi, tai siltä se näyttää, niin tässä on myös osittain sitä, mutta tässä myös haetaan semmoista jotenkin sellaista ylivalottunutta film noir -estetiikkaa, mikä oli mun mielestä erittäin mielenkiintoinen valinta, ja se tuo tähän semmoista jännää surrealismin tuntua, joka välttämättä ei ole tarkoituksellista, mutta se toimii kuitenkin. Ja tässä on myös tällaista surrealistista, ylivalottunutta film noir-kuvastoa myös tukee tämmöinen halpa 90-lukulainen syndikka-musiikki, josta tulee semmoinen jännän unenomainen tunnelma. Ja tässä on muutamia tämmöisiä Dutch angleja, eli kamera laitetaan niin kuin tälleen vinoon ja sillä tavalla, että saatte kyllä kiinni varmaan, mitä mä
tarkoitan siinä. Ja William Forsythe tekee todella, todella mielenpainovan roolityön, koska hän on aina loistava ja tässä pääsee paljon kiroilemaan, tappelemaan, raivoamaan, räiskimään. Tässä on oikeasti hyvää actionia. Joskin se kalpenee vaikka johonkin Sweeperin kaltaiselle niin kuin extravaganza mielipuoliselle sekoilulle, mutta toisaalta tämä on hyvin erilainen elokuva myös, niin kuin, ja tämä on muilta aspekteilta sitten mun mielestä parempi leffa kuin The Sweeper. Ja tota, tässä on myös tosiaan, kun William Forsythe on ihan mahtava tässä, ja tässä on sitten myös muita ihan hyviä näyttelijöitä, esimerkiksi tämä tota, naispääosa on semmoinen kuin Joe Ciampa, joka oli kanssa näytteli siinä Steven Seagalin Out for Justiceissa, ja hän on ilmeisesti tämmöinen joku puoliksi italialainen, puoliksi amerikkalainen, ja hän on joku tämmöinen muoti-ikoni tai joku tämmöinen Italiassa ainakin, ja teki tällaisen lyhyen uran yhdysvaltalaisissa elokuvissa, ja oikein kaunis nainen, eikä oikeastaan mikään yhtään hassumpi näyttelijä. Heillä on mun mielestä William Forsythen kanssa ihan hyvä kemia, ja mä uskon, että siinä on näyttelijöillä ollut iso vastuu siitä, että miten he on saanut tämmöiset dramaattiset jutut toimimaan, koska mä veikkaisin, että Joseph Merhi ei ehkä ihan sellainen kaikista hands-on näyttelijöiden ohjaaja nyt välttämättä. Joten niin kuin kudos näyttelijöille siitä. Ja sitten tässä on yhtä noista pahiksista, sellaista toista hitmania näyttelee, semmoinen tyyppi kuin Richard Norton, joka on tämmöinen australialaistaustainen potkiaaja, joka tässäkin pääsee potkimaan ja räiskimään oikein kivasti ja on oikein semmoista hyvää karismaa ja vastapainoa tuolle William Forsythen yrmyilylle sitten. Tämä oli oikein niin kuin positiivinen yllätys monellakin tapaa ja suosittelen ehdottomasti, jos tämän kaltainen elokuvatyyli teitä kiinnostaa, niin Direct Hit on niin kuin oikein nappivalinta sitten siihen. Tähdet pöytään, Direct Hitin kohdalla ne on 3,5/5.